No niin, tästä alkaa dokumentti, mitä tapahtuu. Tää tulla, mut ne ei nyt vaan osaa myöntää, että ne on jo hävinnyt ennen kuin ne edes aloitti tätä. Sellitin sukat on ainakin hävinnyt muotitaistelu. Walk, fashion baby. Te voisitte tehdä uuden urheilulajin, mikä on kädenheittokisat. Kädenheitto. Okei, onko valmiina? Vedä! Tappelu! Suomi-Ruotsi ottelu! Lopettakaa se tappelu! Ei kun mä kannustan niitä. Mun sormi! Uudessa menot kuolla, sanotaan näin. Mä oon muotitietoinen. Voitko sä pistää muotsatukan sillä? Minä olen muotitietoinen. Ja tytötkin. Pojatkin sen huomaa. Ei. Onko kolmas pyörä fiilis? Mun iskä joutuu katsomaan lasten seksilenkkejä. Joo, okei. On Perit-kamera. Perit! Putuva hiukset. Tää on nyt mun vlogi. Moi! Löysin kuolleen hanskan. Perit-kamera jatkuu. Mä koen tarpeelliseksi ilmoittaa, että strippaaminen on tapahtunut. Katsokaa reikä. Jostain syystä tämän rakennuksen takana, missä nää kuvaa, on random avonainen ovi. Helikopteri! Käsittelyssä roskaa. Kureni koti! Mä oon niin vihanen. Mä olen niin vihanen. Mulle ei oo sanoja. Mä tarvin terapiaa. Mä oikeesti. Se on ihan okei. Jokainen pussos. Näin. Ei mitään, ei It's okay. Nyt tää tullut se luulla. Se menee miekka läpi Mut on rinnan. aina hakattu. Kuren ottamassa salaselfie. Niin sama. Mun takana ettei muut näe aivan. Mä haluatte tietää, että mä häpeän teitä. Joo. Voitko näyttää vähän enemmän hakatulta? Mä voin sille. Joo. Hei, älä huoli, mä tein tätä jo tänä aamuna. Tän takia mä tapaan kaikki vampyyrit. Sano ennen kuin hyppäät. Nyt! Nyt varmasti on tosi paljon, jos muita ihmisiä siirtää paitsi meitä. Mikä oli tissikuva? Tätä on tapahtunut aikaisemmin. Mitä vitsua sellaista? Tätä on taas olla tissi. Selvästi. Ja kissa. Joo, semmonen ei tykkää ei tuo Eli tää on suunnilleen... Nyt sä näytät siltä, että sä itkisit, sä oot pelästynyt. Ei sun pitää semmonen... Siis mä haluaisin siis mä alun perin jää silleen, että mä haluaisin niinku kirkkaan kuvan terälehti, jotka mä lentää sellainen super anime. Jos ne show jo Just. aikaiseksi yksinkertaisesti, tiedä. Joo. Kuulostaa hyvältä. Sama homma. Mulla on näin monta pakkaa ja kaikki riimuu ja kaikki vaavat. Joo, tai mulla tein mulla niinku mulla. Tai siis mun tilanne on niinku tietysti tällä hetkellä se, että mä oon niinku käynyt. Tää kaveri lähti. Ja tää kaveri tuli. Jos mä katon Risto haaroisia. Joo. Kyllä. Mä tuomitsen sun haarat! Ja sä esitellä sun haarat kameralle. En mä piilotin ne jo. Lukita sut siihen. Älä lukitse krullia sinne. Mä oon sun virallinen Junruokin. mehujää. Veliksetä ei! Otas mä tuon heittää sun vikittaa häviöspäin, koska sä näytät jotain kananmunaa pyssyä tolleen. Tiedätkö, Antti tulisi pyydä multa anteeksi kunnolla. Sä illat tuon ja poseeraat. Otat sä palasit. Mikä se alkaa? Miksi ihmeessä sä palasit nyt? Joo. Ja sit mä olin
just tuli päässyt susta. Miksi tanssit mulle noin? Sä katot mua sille kun mä katon sua. Mä varotan, nyt heti lopeta. Tai takaisin, otan sut siitä. Et koskaan pääse pois. No ihan tiedoksi, sinä jäät nyt mun vangiksi. Voi luoja, oon kaivannut sua niin. Keino mulle just näin, käänny toisinpäin. En muista, miks koskaan riideltiin. Mut kaikesta tahdon sua rangaista. Nyt pyydä anteeksi kunnolla.